Tuukka Nieminen, Motiviren verkkovalmennusta. Terve. Hei, nyt jo uskalla sanoa, että ihan huikea verkkovalmennussyksy on tulossa. Wow. Ensin vielä todella iso kiitos kevään verkkovalmennuksiin osallistuneille. Teidän kaltaisten upeiden ihmisten takia me valmentajat meidän työtämme tehdään. Nöyrä kiitos. Kevään verkkovalmennuksessa oli mukana siis runsaasti yli 3000 osallistujaa, mutta vielä määrää huikeampaa olivat nuo tulokset, joita asiakkaamme meille valmennuksessa raportoivat. Tuo onnistumisen määrä oli ja on vieläkin hämmentävää. Kevään valmennuksessa porukka lähti hakemaan hyvää oloa, lisää energiaa, opettelemaan itselle toimivaa hyvää ruokavaliota ja samalla sovittamaan siihen kiireiseen arkeen suunnitelmallista liikunnan riemua ja vähän niitä tekniikoita ynnä muuta. No, me Motivira olemme kuluneen runsaan 5 vuoden aikana valmentaneet kasvotusten yli 6000 suomalaista. Heidän kanssaan olemme päässeet miettimään ravinnon, liikunnan, levon sovittamista itse kunkin arkeen. Nuo 1000 keskustelut ja kokemukset me paketoimme nyt keväällä verkkovalmennuksiimme ja te, hyvät asiakkaat, todistitte meille, että homma toimii. Meillä oli ja on luottamus omaan tekemiseen ja asiaosaamiseen, mutta siltikin kevään valmennusryhmien onnistumiset ja varsinkin huikea positiivisuus sekä mieletön ryhmähenki ja energia tulivat meille valmentajille vähintäänkin huikeana positiivisena yllätyksenä. Muutaman kerran valmennusten Facebook-sivuille meinasi eksyä hieman negatiivisuutta, mutta te asiakkaat huolehditte, että se poistuu sieltä sivuilta. Huikeaa, kiitoksia. Vieläkin on täysin käsittämätöntä, miten Facebook-ryhmään saadaan pakattua noin paljon positiivista energiaa. Käsittämätöntä. Jatketaan tuosta. Hei, eli taas mennään. Me kasataan uutta huikeaa ryhmää syksyn valmennuksiin. Yli 3000 suomalaista löysi keväällä sen riittävän ison syy haastaa itsensä mukaan, jotta jakso tehdä sen pienen siirron, klikkauksen, osallistua ja ilmoittautua valmennukseen. Nyt on sun vuoros tehdä itselle hyvää, sijoita omaa terveyteen, tiputa muutama kilo pois, vähän lisää lihasmassaa, tuu mukaan. Jokainen meistä tietää, että jotain tarvitsisi tehdä oman hyvinvoinnin eteen, ja nyt me ollaan tehnyt aloittaminen tosi helpoksi ja huippuedulliseksi. Klikkaa itsesi mukaan, valitse valmennus, kannusta itsesi, naapurit, ystävä, tuttava mukaan ja pidetään hauskaa. Kohta se alkaa, varmistaa oma paikkasi, nähdään valmennuksessa ja valmennuksen huikeassa Facebook-ryhmässä. Moi!